Moi, täällä Venla. Tulin tekemään tämmöiset taimikkoterveiset täältä, että miten taimikolla täällä sujuu. Mä menen etsimään tuolta noita taimia, niin mä näytän kuinka hienosti ne on kasvanut ja onko ne pysynyt täällä nyt hengissä. Heinikolla sujuu hyvin. Tää kulku on täällä vähän tämmöistä kahlaamista. Täällä on tämmöistä enempi kuin ihmisen korkusta heinää. Ja ihan kaikki on kasvanut tosi hyvin ja runsaasti ja rehevästi tänä kesänä, kun on ollut niin paljon vettä. Täältä löytyy lehtikuusi. Näin ne on kasvanut. Aika hienoja. Tässä näkyy hyvin, kun näillä on nämä mättäät. Niin noihin mättäisiin ei ole se heinikko ja kaikki kasvanut niin kauheasti kuin heti tähän viereen. Niin tuolle taimelle kyllä toi mätäs on ihan ehdoton juttu, että se vähän antaa sille omaa tilaa. Tää on tämmönen mustikkatyyppi, tää maapohja tässä kohtaa. Ja täällä on mustikoita nyttenkin. Vaikka siis tässä on ollut tää hakkuu ja mätästys tässä kohtaa, niin täällä on silti noita mustikoita olemassa. Ja tammia. Tammet on keskimääriä tai tän korkuisia. Jotkut on vähän isompiakin ja tämmösiä. On ne ihan reippaasti kasvanut. Tammihan keskittyy pienenä ja ensimmäisinä vuosina juurten kasvattamiseen. Ja sitten vähän myöhemmin vasta tähän maanpäälliseen kasvuun. Että se on niiden ensimmäinen tehtävä kasvattaa vahvat juuret. Mä oon tässä koko kevään juhlinut noita sateita, että taimet on päässyt juurtumaan hyvin ja mä luulen, että tässä heinäkuussa nämä helteet ei nyt niin kauheasti niitä haittaa enää. Että ne ei välttämättä tässä enää kuivahda niin helposti, kun tosiaan juuret on jo ehtinyt kasvaa vähän. Tuleehan puillekin kuuma helteellä, jos on pitkää hellettä. Mut no, mä toivon nyt pikkusen sateita taas kohtapuoliin, että jos tos joku ukonilma taas tulisi kohta, niin ihan hyvä. Tässä toinen tammi. Silläkin on ihan hyvin tuossa ympärillään tilaa, vaikka sitten vieressä on heinäpensaita. Mulla jäi silloin istuttaessa laittamatta näille merkkitikkuja. Olisi ollut ihan kätevä samalla kertaa laittaa niille merkkitikku viereen, että ne löytyy täältä. Ja nyt kun mä näen tämän heinikon korkeuden, niin mä sanoisin, että kannattaa olla aika korkeatkin merkkitikut. Että semmoset metrin korkuset ehkä jo vähän hukkuu tänne. Mutta kyllä noi taimet nyt tuolta löytyy. Ja varmaan sitten kun tää heinikko taas lakastuu, niin ne sieltä tulee paremmin esiin. Oon mä kyllä harkinnut raivaussahan hankintaa. Mä en ole semmoista vielä hankkinut. Moottorisahan ostin syksyllä semmoisen ihan tavallisen Stihlin 201, jos jotakuta kiinnostaa. Semmonen suht kevyt saha, jota mä jaksan pidellä. Se riittää mulle. Mutta näiden taimikoiden kanssa nyt varsinkin, kun kaikki on kasvanut niin tosi paljon, niin näyttää siltä, että olisi vähän raivaussahalle käyttöä. Oon harkinnut myös deittisovelluksia myös. Nämä hankkeet jotenkin yhdistyy mun mielessä. Mä oon ihan hyvä tekee mettätöitä, mutta olisi myös kiva, että olisi semmonen vähän pätevämpi johtaja. Sitten täällä on pepipäärynäpuu. Tämmönen ruokametsän alku. Tää on mun ensimmäinen hankkima tämmönen ruokapuu tänne. Tää on siis lajikkeen nimi on Pepi. Et sen takia tällä on tämmönen lemmikin nimi. Pepi on myös suojattu näillä villoilla ja tossa sillä on tollanen yksi söpö päärynä valmiina. Ja mä laitoin nyt tähän ihan verkonkin
ettei jänöt syö sitä heti. Ja täällä on mun muutama tämmönen kukkalemmikki. Täällä on atsaleoja, joita mä oon tänne istuttanut. Tänne tulee semmonen metsäpuutarha, kukkapuutarha. Täälläkin on yksi. Tossa. Ja tossa on yksi atsalea. Ja tässä on yksi atsalea. Tän nimi on Channel. Tässä oli tosi hienot tuoksuvat kukat tullessansa. Nyt ne on jo mennyt ohi ne atsalean kukat. Tässä on saskatooneja. Alkaa kypsyä nämä marjat. Näitä on täällä aika paljon. Marjatuomipihlaja. Vähän niinku mustikoita syötäväksi. Ja nämä on Japanin hortensioita. 2. Näitäkin oli vähän käyty jotenkin napostelemassa, niin niihinkin laitoin sitten villaa. Ja täällä on pieniä kriikunapuun alkuja. Nämä mä sain mun naapurilta. Siirtin tänne hänen pihalta. Ja täällä on yksi rhododendron. Noi atsaleat ja rhododendronit tykkää havukarikkeesta ja happamasta maasta, niin niillä on tosi hyvä tämmöisessä maassa, missä nyt neulasia riittää ja havukariketta juurikin. Semmoista täällä. Nyt mä lähden uimaan ja tanssimaan. Ihanaa kesää ja nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka!